Ismon superkauppaan. Minulle ei yleensä tule vieraita. Kappas vain, minulle sattui tulemaan yksi vieras. Vaikka ei yleensä tule vieraita. Istukaas, herra. Onko teillä paljon aseita ja pukuja? Minulla on. Tulitko ostamaan niitä? Minä tulin ostamaan. Nyt minä istun, minulla muuten käypi jalkoihin. Niin, mennäänpäs asiaan. Kummoinen haulikko maksaa? Maksaa 5 taapelia. Hattu se sinulla on päässä. Minun hattuni, se on kiinalaishattu. 2. Mitä mies? Varoisitko minä avaan tuon oven? Minä varon. Toi itse asiassa, saisinko minä asuja? No Ismo. No niin Seppo, kävelepäs tänne. En minä halua noita. No, siellä on varmasti aivan rumia pukuja. Minä katson tästä reunasta. En tykkää mistään noista. Ne ovat rumia kaikki. On tavaroita rumiksi. Siinä tapauksessa tulee turpaa. Kädet ylös, housut alas. Täältä tulee munavaras. Tum tum tum. Ai, minä kuolen. Muutama sekunti myöhemmin. Minusta tuli zombi. Niin päättyy Sepon elämä.